No niin, morjesta vaan, Nallu täällä uuden FIFA-videon parissa. Tänään ollaan taas David Villa Road to Gloryssa ja nyt te näette tästä näin, että mihin FUT Champions-rankkiin mä päädyin. Eilisellä videolla mä pelasin näitä pelejä ja mä sain siinä videon lopussa ton mun 16 voittoni ja mulla oli siinä kohtaa vielä 7 peliä jäljellä. Ja mä ajattelin, että mulla on vielä chanssi päästä tonne kulta ykköseen. Sitten mä hävisin 2 peliä ja sitten mä tajusin, että okei, mun pitää voittaa 4 peliä 5. Ja sitten mä päätin, että mun on parempi vaan jäädä tänne kulta kolmoseen, kun ottaa noita kulta kakkoseen palkintoja. Tai kun mä olin aika lailla varma, että mä en kulta ykköseen päässyt, koska mä en edes pelannut mitenkään niin kuin hyvin siinä vaiheessa. Niin 16 voittoa ja kulta kolmonen, tosiaan ne palkinnot tulee sitten tällä viikolla. Luultavasti torstai-iltana, ei tiedä, ei ole EA kertonut. Mutta tässä on tuo noin, niin mulla on vähän sijoituksia. Toi mun koinsitilanne näyttää nollaa, se on vaan glitchi. Mulla oli oikeasti tässä vaiheessa joku 20 tonnia koinsseja. Ja sijoituksia olen tosiaan tehnyt, näitä 85 ja 84, niitä ei ole kovinkaan paljon, mutta noihin Wants to Watcheihin olen sijoittanut ja mä olen niitä tässä pyöritellytkin, että mä olen myynyt ja ostanut. Ja niin edespäin, että olen jo vähän niillä tehnyt profittia, mutta tarkoitus olisi tehdä vielä lisääkin. Mutta nyt tässä vielä, kun mä näyttelen mun klubistakin, mulla on mun klubissa myös jonkin verran noita pelaajia sijoitettuna, niin mä nopeasti puhun yhdestä asiasta. Eli jos eilen huomasitte mun Twitterissä tai YouTubessa, niin mä pistin joskus pariksi tunniksi mun YouTube-videot yksityiseksi. Ja mä Twitterissäkin sanoin, että mä pistän hetkeksi aikaa yksityiseksi, niin syy oli oikeastaan vaan siinä, mä en niin miettinyt, että mä lopettaisin tubettamisen, en tietenkään, mä tykkään tästä hommasta, mä haluan tätä tehdä, mutta mulla vaan tulee aina silloin tällä niin kuin 2-3 kertaa kuukaudessa tulee semmosia hetkiä, kun mä vaan istahdan alas ja mä alan miettimään asioita, ja eilen mun yksi pohdinnan aihe oli tää FIFA, että mä vaan sanon itse, että mä en halua pelata FIFAa, että mä oon niin loppuun paljon, mä oon pelannut tätä peliä niin monta tuntia sen jälkeen, kun se julkaistiin. Ja sit mä ajattelin, että lopetanko nyt FIFA-videoiden tekemisen, kun mä haluan pelata tätä peliä, mutta sitten mä siinä rauhassa mietin hetken aikaa ja totesin, että joo, ei, kyllä mä jatkan FIFAn pelaamista ja videoiden tekemistä FIFAsta, koska mä tykkään tästä pelistä todella paljon ja kyllä mä tätä edelleen haluan pelata. Ongelmat vaan on se, että mä oon pelannut tätä niin paljon siitä pelin julkaisusta lähtien, että mulla tuli pieni FIFA burnout tuossa Weekend Leaguen päätteeksi. Niin nyt mä päätin, että okei, mä pelaan vähän vähemmän FIFAa, mitä normaalisti, ja mä pelaan vähän enemmän noita muita pelejä niin kuin yksikseni, jotain PUBGia ja CSGOta, niin mä pelailen niitä taas vähän enemmän, että mä en pala loppuun tämän FIFAn kanssa heti tässä alussa, että nyt on kuitenkin vasta lokakuu, FIFA julkaisti vasta kaksi viikkoa sitten suunnilleen, niin ei nyt vielä parane palaa loppuun tämän pelin suhteen. Niin vähän koitan rauhoittua tämän pelin pelaamisen kanssa, mutta panostan silti edelleen ihan täysillä tähän klubiin. Mutta en tosiaan ole lopettamassa videoiden tekoa, ettei siitä ole huoli, mutta se on vaan, tulee tommosia päiviä, kun pitää vaan pohdiskella asioita. Ja totta puhuen, ei mun välttämättä olisi edes tarvinnut vetää niitä videoita yksityisiksi. En mä totta puhuen tiedä, miksi mä sen tein sillai. Mulla ajatus kulkee aina silloin tällä vähän miten sattuu, mutta nyt palataan tähän gameplayn pariin, eli tässä mä oon näyttänyt mun tiimiä, niin mä olen nyt päivittänyt mun tiimin, se tulee tässä kohta kun mennään live-osion pariin, mutta ostin tosiaan tuossa Weekend League lopussa Wants to Watch Threadin, mä ostin sen Threadin sen jälkeen, tai oikeastaan sen Man United Newcastle pelin aikana, koska mä ajattelin, että nyt porukka saattaa, kun United pelaa noin huonosti, niin porukka saattaa nyt pistää halvalla noita myyntiin, ja sain sitten ostettua vähän alle 60 tonnin, ja tällä tiimillä pelasin tosiaan koko FUT Championsin, ne kaikki 25 peliä, mitä mä pelasin, niin oli tällä tiimillä, David Villalla edelleen kova rekordi, mutta mä olen nyt tosiaan olen päivittänyt tämän tiimin, se tulee tuossa kohta, ja syy miksi mä päivitin tämän tiimin, mä tykkäsin tästä tiimistä, siis noin kaikki pelaajat, mitä mä käytän, oli mun mielestä todella hyviä, Penattia, todella hyvä toppari. Siis mä tykkäsin kaikista noista pelaajista, mutta syy miksi mä oon vaihtanut nyt tiimiä ympäri on sen takia, että mä haluan kokeilla uusia juttuja. Mä oikeesti tylsisty, jos mä pelaan niinku viikossa 40-50 peliä samalla tiimillä,
niin se alkaa pikkuhiljaa käydä tylsäksi. Niin mä tykkään muokata tiimejä ja kokeilla uusia pelaajia, niin sen takia tämä tiimi meni myyntiin, mutta voin kyllä suositella joka ikistä noita pelaajaa, että tykkäsin kyllä todella paljon. Tykkäsin todella paljon käyttää, ja tosta on edelleen muutama pelaaja on edelleen mun nykyisessä tiimissä, että muutin vaan vähän formaa ja niin edespäin, mutta joo, siinä taisi ottanut niin tää jälkiselostusosio. Nyt voitaisiin sitten mennä katsomaan live-osioon, että niin millainen tiimi mulla nykyään sitten oikein on. No niin, ja nyt ollaan sitten live-osion parissa, ja nyt mä näytän tähän alkuun heti ton mun uuden päivitetyn tiimin. Ja tää live-osio ei nyt tule vaan mitenkään pitkä, mutta tässä nyt näytän ton mun tiimin, ja sitten avataan tuolta kaksi pakettia tuolta storesta, mutta tässä on mun tiimi, millä mä olen nyt pelannut joku pari, kolme peliä. Viisi peliä, okei, koska toi Keita on tuollainen freshi, niin siitä näkee ton pelien määrä, mutta tällä tiimillä on nyt pelannut tosiaan semmoiset viisi peliä, ja olen tähän asti ainakin tykännyt, että tää tuntuu toimivan ihan hyvin, että tosiaan en oikein minkään muun syyn takia vaihtanut tiimiä, kun että mä haluan kokeilla jotain uutta, koska pelasin yhden kokonaisen Foot Champions viikonlopun kuitenkin sillä tiimillä, missä oli Serie A:ta ja niin edespäin, niin mä ajattelin, että mä nyt kokeilen jotain muuta. Saa vähän vaihtelua, mutta tuolla tiimillä nyt ainakin näillä näkymin olisi tarkoitus mennä seuraavaan weekend-liigaan, mutta tähän nyt vielä videon loppuun avataan nämä kaksi 15 koon pakettia. Nämä on tosiaan jälleen kerran niitä ennakkotilauspaketteja, ja näistä mä en odota yhtään mitään, mutta saadaan nyt pois täältä storesta. Ekasta ei tule 86 plussaa, eikä ole spessukortti. Se on taulu, ja se on Espanja CM. Se on Manu Trigueros, jota itsekin tuli käytettyä aika monta kymmentä peliä tässä FIFA 19 alussa. Todella hyvä kortti. Vähän se myiskin, mutta ehkä mä mieluummin otan sen kuitenkin klubiin talteen. Sitten näitä muita kanssa täältä. Joitain saa heittää Quixelillä, mutta noikin tosta on transfer-listalle. Ja sitten vielä tää yksi paketti tästä näin, ja tää video alkaa olemaan tässä. Tulisiko jotain, ei oo 86 plussa taaskaan. Olisiko jotain, ei oo Once to Watch, eikä oo taulu tällä kertaa. Se on Alvaro, joka oli ensimmäisessä Team of the Weekissä, mutta ei tietenkään enää. Mutta siitä vielä pellet ja kaikki muutkin klubiin vaan talteen ja noin. Mutta mulla ei tällä kertaa taas sen enempää, että kiitti kun katsoitte. Seuratkaa mua Twitterissä, linkki löytyy videon kuvauksesta. Me nähdään ensi kerralla jonkin toisen aiheen parissa. Se on mun puolesta ensi kertaan. Morjes!